Moikka, oletko sinä koskaan käynyt Kemin lumilinnassa? Kun minä olin läppi 90-luvulla, niin lumilinna oli aivan erilainen, mitä se nykypäivänä on. Silloin lumilinna oli oikeasti lumesta tehty iso linna Kemin satamassa. Nykyisin lumilinna on rakennettu sisätiloihin ja näyttää tältä. Minä uskon, että tämä on ulkomaalaisille turisteille varmaan vau-elämys. Mutta jos me kehtaa rehellisesti sanoa oman mielipiteen, niin tämä tila on nähty yhdessä minuutissa. Aikuisten lippu maksaa 10 € ja lasten 5, niin on se kyllä minun mielestä aika paljon. Siihen nähden, että täällä ei ole oikeastaan nähtävää eikä koettavaa. Pari liukumäkeä ja sit muutama patsas, se on siinä. Mutta kattokaapa nämä tilat! Siis wow, wow, wow. Täällä on niin hulppeat uudet tilat, että täällä voi järjestää vaikka hääjuhlia, kokouksia, ihan mitä vain. Näiltä tiluksilta löytyy myös saunoja, joita voi vuokrata virkistyskäyttöön. Tänä keväänä ja tulevana kesällä täällä järjestetään myös erilaisia konsertteja. Ensin on illallismenu ja sen jälkeen show. Ja on luotu todella herkulliset menut vapuksi sekä äitienpäiväksi. Kannattaa käydä kurkkaamassa. Päärakennuksen takana, Perämeren rannalle, on rakennettu useita pienhuviloita. Voisin tässäkin tapauksessa kuvitella, että varsinkin talvella revontulien alla, niin on aika hulppeat oltavat kyllä turisteille. Ja sitten jos miettii, että järjestäisi vaikka häät täällä, niin vieraille olisi kyllä niin luksusta päästä yöpymään tuonne. Täällä on myös pikkasen parempia niin sanottuja loft-huviloita, joista löytyy myös oma sauna. Mie katoin, että tällä hetkellä halavin 2 hengen huvila on 145 € yöltä, eli ei periaatteessa kyllä paha. Lisäksi näitä voi myös vuokrata vähän pidemmäksikin aikaa, vaikkapa viikoksi tai kuukaudeksi. Moni kulma varaa esimerkiksi työhuoneeksi tuollaisen. Päärakennuksen sisältä löytyy myöskin matkamuistomyymälä ja ei helema pelti, siellä oli kuule tavaraa. Tuolla oli todella laadukkaita tuotteita, mutta koska tämä pieni tila oli ängetty näin täyteen, niin minulla ainakin tuli vähän semmoinen niin krääsäkaupan fiilis. Kun katsoi näitä upeita lämpimiä vaatteitakin, niin ei ne kyllä vaan houkuta ostamaan, kun ne on tolleen läjässä kaikki. Minun mielestä varsinkin, kun on kotimaista designia myytävänä, niin niiden pitäisi olla arvokkaasti esillä. Ja sit minä mietin, että jos tänne joku turistipussillinen kiinalaisia änkää ostoksille, eihän ne mahu ees täällä kulukemaan. Niin voi olla, että ihmisiä alkaa ahistaa, niin vähän harmin paikka, että tää oli tällainen. Niin oleksie ikinä käynyt lumilinnassa?